Mikko Kuningas FC Interistä, hyvää huomenta. No Markkula Niko FC Interistä, hyvää huomenta. No tässä on Mikael FC Interistä, morjesta. Täällä on Henrik Moisander FC Interistä, päivää. Soitiko paha aikaa? Mitä kuuluu? Onko hetki aikaa? Hei, onko sulla hetki aikaa jutella? Do you have a moment to talk with me now? No ootko tietoinen, että meillä on tämmönen kausarihaaste menossa? Siihen tosiaan kuuluu näiden Veikkausliigapelien lisäksi myös nyt Suomen Cupin pelit pääsee puoleen hintaan. Sitten maaliskuun alusta alkaen sen hinta on se 200 €. Sä voit esimerkiksi käydä tuolla meidän nettisivuilla fcinter.fi kautta kausarihaaste, niin löydät vielä tarkemmat tiedot. Mä uskon, että se on tässä menossa hyvää vauhtia kohti maalia. Niin... Kaksi korttia. Aletaanko tekemään oikein kauppaa tässä ja nyt vai? Tämä myyty. Mikko Kuningas FC Interistä, hämmästyttävän hyvää huomenta. No, pällistyttävän hyvää päivää. Hyvä. Ootko saanut jo pihvin syötyä? Nyt on kahvi edessä. Se on varmaan vähän jokaisella täällä Turussa, kumpaa kannattaa, mutta nimenomaan Veikkausliigaa. Onkos Antero missä? Katolla kauhean kuulosti. Pitääkö odottaa, että Antero pääsee katolta pois ja soittaa uudelleen? Ei. Se on siinä. Kyllä, ei. No kyllähän ottaa, mutta ei vielä! Mennään näillä ja nähdään peleissä tämän kauden aikana. Yes.